No niin, sitten mennään omaan favorite partti, eli Volvon ovipahvit. Siitä on tulossa vähän rinkulaa sun muuta kivaa. Volvon vanha hifien päävirtakaapeli. Olihan muuten melkoinen viedolo ross. Eli täällä on nyt kaikki hifit, mitä tähän autoon tulee. Täällä kontissa, miinus kitara. Niin, niin. Ovipahvi idea. Tulis about näin. Tää tulee olemaan oikeasti vähän tuossa ylempänä, mutta se nyt ei kuvan vuoksi tuossa pysy. Tääkin tulee vähän ylemmäs. Ja tämähän ei jää näin, vaan suunnataan sitten tällä lailla. Tää on niinku se oikea idis, mutta ajamisen helpottamiseksi niin tästä joudutaan vähän kaivaan tuota aluetta. Varmaan tostakin, että saadaan upotettua tämä elementti mahdollisimman syvälle. Tämähän sitten koteloidaan tää koko alue täältä. Saadaan sitten sille hyvät litrat. Että näin. Siinä olisi plan. Laitoin ton penkinkin tuohon valmiiksi. Tähän pitää sitten tehdä semmonen uusi peitellä, että mun pitää käydä hakeen se justiinsa. Niin katsotaan sitten siihen. Tai mä varmaan modaan sitä. Koska tässä oli semmonen aivan turha säilykelokero. Mä rälläköin sen pois siitä. Ja sitten se verho ollaan samalla tavalla kuin nuokin. Tai samalla materiaalilla korjaa. Niin, niin sitten saadaan tuota elementti rintamaa vähän lähemmäs tänne. Ja toiveessa olisi sitten se keskiäinen, jos jossain tässä näin. Että se ei todellakaan ole täällä, mihin mä yleensä sen laitan. Vaan se olisi niinku tossa. Aika lailla voi olla, että jopa otan tosta vähän kuidulla muottia täältä. Tästä alueesta. Eli tosta mä rälläköin nyt ensinnäkin ton pois. Aivan turha muovi, koska sinne ei tuu enää mitään. Niin rälläköidään se siitä pois. Ja sit saadaan se keskiääni mahdollisimman tonne sisälle. Eli se tulee aika lähelle jopa tätä oviverhoilun orkkisrajaa. Niin sitä kautta. Eli tuolta otetaan sitten varmaan teippaan tämän tästä. Ehkäpä niin saan tästä sitten hyvän lasikuitun muotin. Katsotaan nyt. Mutta silleen se on tehtävä. Että se ei nyt tule häiritsee ajoa sitten. Tää on kyllä, voin niinku suositella GT86 Toyotasta tuttu elementti, eli P65X. Ja suosittelen ajettavaksi aktiivisena. Eli kuten huomaatte, täällä on keskiäänelle oma terminaali ja sitten on diskantille oma terminaali. Niin, niin, siitä sitten. Hintaa nyt en muista, mutta ei ollut mikään mahdoton. Mahdoton pari hinnalta, ja mä voin sen tähän sitten editoida sen hinnan. Mut lähdetään työstä. Tuossa oli tommonen säilykelokero tosiaan. Tässä oli semmonen aivan turha patti. Niin ei oo enää. Ja vedin sen puukkosahalla auki. Tämä paneelihan sitten verhoillaan myöhemmin, eli sille voi tehdä nyt ihan mitä vaan. Eli sitten mä teen tänne vielä semmoisen pienen jatkon, että se peittää myös, tai että se tulee tätä pitkin tonne. Mutta sen voi tehdä sitten, kun ovet on lähtenyt verhoiluun. Tästä purin nyt ton paneelin, eli sinne tulee jatkossa sitten nuo lasin nostimet. Ja kun tää tulee näin päin, niin ilmeisesti nyt helpoin modaus on se, mä haen Motonetista nämä perinteikkäät yleismallin 5-pinniset lasin nostin kytkimet ja modaan ne tohon noin. Katso, jos miten innostuu, niin osaan nyt makea vetää sitten oikeassa suunnassa. Ne ei ole niin kuin näin. Tämä nyt tuli silleen kuskin puoleen. Mutta eihän niitä nyt räplätä silleen niin kuin jatkuvasti, kun ei ole joka päivässä ajossa kuitenkaan. Sitten katsotaan vaikka ensimmäiseksi tämä 6,5-tuumainen koksu, ja kuten huomaatte, ovet ei ole aina mallia orkkis. Ei se mitään. Tullaan tänne näin. Katsotaan vielä, että penkki on about siinä, missä pitää olla. Löydään kailotin siihen. Ja siinähän se on penkki. Ovi on kiinni. Huomaatte, että näin hyvin täällä on tilaa. Sitten otetaan tuo
kaiutin. Katsotaan, niin mä haluaisin upottaa se johonkin jonnekin tonne asti. Silloin se ei häiritse millään lailla tätä. No en tiedä, voiko tästä ajomukavuutta sanoa, mutta ajonautintoa paremminkin. Niin johonkin tohon saatais toi. Ja katsotaan kohta, kun ollaan tässä samassa tilanteessa, että miten noin 8-tuumaiset midit tänne mahtuis. Mutta niinku toi nyt on päivän selvää, ja tonne jää sitten tommonen hieno tila vielä. Pakkohan sinne on tilaakin jättää taakseni. Mut saatais niinku upotettua sitä jopa noinkin paljon. Ja sitä koteloahan saadaan sitten tuolta alhaalta. Et jos sinne semmosen 5 litraa plus 5 sais tuolle, niin voitais olla erittäin tyytyväisiä. Joo, keskiäinen diskanttipolitiikka olisi niinku siinä. Eli huomaatte, että sieltä on nyt sahutettu sit toi muovi. Ja sitten ovesta sen verran. Tuolta otetaan sitten lasikuitumuotti. Lasikuitumuotti takaseinästä. Ja mikä parasta. Ja kun se lasikuitumuotti otetaan, niin tonne voidaan ampua. Tuossa esimerkiksi aika hyvä kohta. Niin voidaan ampua betoniittimutteri. Niin sitten vielä tuosta keskiäinen kotelosta voidaan pulttaa vielä tämä ovi niinku tukevasti. Tämmöiseksi rimpulaksan tämä ei jää. Että tänne pitää tehdä useita lisäkiinnityksiä. Osa vakiokiinnityksistä ei enää tule käyttöön sitten normaalisti. Eli nyt on jyrsin työt tehty, niin tullaan tähän mielenkiintoiseen vaiheeseen. Eli todennäköisesti kun tämä koaksaali kaiutin tulee tuohon, niin maksimaalinen kääntö on sama tossa. Koska sitten tulee jo polvi vastaan. Sitä nyt ei haluta tässä systeemissä. Mutta näin kun tällä ajetaan, en tiedä miten tällä ajetaan, niin tämähän ei nyt haittaa millään tavalla. Todennäköisesti ton kulma tulee olemaan noin. Ja sitten tämä. Tätähän voisi tuoda vaikka tänne näin syliin asti, mutta ehkä se jätetään about tohon noin. Ja sitten tämä menee vähän sisempään, niin se jää sitten johonkin niinku tohon noin. Siinäpä se paletti sitten olisi. Sitten päästäänkin laminoimaan päälle ja katsoa, että mites toi kahvaan pitää päästä käsiksi, niin pitää tehdä semmonen killikulma tonne. Todennäköisesti laminoin tästä sitten päälle ja tänne tulee semmonen koulu. Oikein niinku verhoilijan unelma. Mutta niinku tota linjaa kunnioitetaan, niin koitetaan saada toi rinkula ulkoreuna about siihen. Se on aika optimi tuolle midille, koska täällä on tää aukko. Jotain hyvää on Valvo-insinöörit keksinyt, niin tästä pääsee sitten midihönkää suoraan tänne oveen. Ja sama juttu tuolla alhaalla itse asiassa. Siellä on hyvin hengitystilaa. Mut siksi aikaa, kun näitä laminoita tässä paikoillaan, niin noihan on ehdottomasti laitettava kiinni tonne. Että tää muoto on sitten niinku jetsulleen suoraan, että se ei ole tämmönen lerppu. Noi on tosi hyvät noi alakiinnitykset tuolla, niin niihinkin on tehtävä jotain. Et siis niinku tää on ehkä paskin mahdollinen ovipahvi runko, mitä voi lähteä tekemään autoihin. Et tässä niinku tän homman kusee kyllä tosi nopeasti, jos sen tekee muualla kuin paikallaan. Noin. Itse sanoisin, että on vallan mainio. Autoomistajahan tulee huomenna todennäköisesti tyrmäämään tämän idean, mutta mä sanoisin silti, että nyt on niinku oikein kerrankin sisäistetty tämä ohjeistus, eli tehdään sellainen ovi, joka ei haittaa ajoa. Ja tämähän ulompi, tämä ylempi midihän on sanallisesti ulompana, toi on sisempänä ihan tätä penkkiä ajatellen. Ja tää on vedetty niin sisään kuin vaan ja pystyy, tänne jää semmonen pieni tila. Se tosiaan sitten laminoidaan ja tulee ne kaksi pulttipaikkaa tonne. Eli ovi tulee sieltä kiinni. Haluatte varmaan nähdä miltä tämä näyttää, kun ovi on kiinni. Eli kun tässä olisi meikäläisen ajoasento, jos mä tällaisella ruotsalaisella ajelisin, niin väitän, että saa aika rauhaksi ajella. Ja jalka on kuitenkin tossa. Tää on uloin osa tätä ovea. Aika jees. Sitten tossa
penkki on tässä näin. Tosiaan midihän menee tonne vielä paljon syvemmälle. Ei ollut kohdillaan edes penkki pulttipaikka. Eli tossa on kuitenkin 2 senttiä väliä. Sitten vielä toi mun tekemä 15 mm upotus. Tää on tässä ja tästä saadaan tämmönen luulokona juttu. Niin. Väittäisin, että näillä mennään. Uskon, että nää hyväksytään huomenna. Sitten kun Volvohan on suunnitellut nää ihan vituilee, siis tää on niinku pahin mahdollinen ovipahvi, minkä tähän voi tuoda, koska nimenomaan ton oven avauksen kannalta, siihen nyt ei ole aikaa, että sitä lähdetään millään sähkösolenoilla modaamaan. Tämähän on nyt irrallisena täällä, tää paneeli. Niin mä ilmeisesti nyt, kun eilen vietin tuommoista taiteilija-iltaa, niin tein tähän päälle semmoisen palikan vanerista, mikä yhdistyy tohon. Ja sit sinne tulee semmoinen lovi, mistä mahtuu vetää tän auki. Ja sillä tavalla saadaan tää kulma ja toi kulma yhteen ja tää yhteen. Sitten tulee oikein hyvä ja sitten tämähän tulee ihan lasikuidulla yhteen. Ja siinä ratkaistaan niin kuin tuo probleema. Nämä on nyt väliaikaisesti vedetty pitkillä ruuveilla tuonne muoviin, että tämä pysyy. Nämähän sitten irrotetaan ja laminoidaan. Laminoidaan ja irrotetaan, niin sittenhän tämä on niin kuin etsulensa tässä muodossa. Mitäs muuta ovikiinnityksestä? Ilmeisesti mä teen tuonne oveen pulttaan semmoset kulmaraudat, mihin mä hitsaan noi mutterit, niin silloin päästään täältä jemmasta vetään 3 pulttia, ainakin 3 pulttia siihen kulmarautaan. Eli se on semmoinen näkymätön pintapäällinen kiinnitys. Tossa on sitten piirretty tuo koelautalinja, niin siihen sitten pingotetaan se kangas. Ja toista puoltahan mä en ole vielä tehnyt. Sen verran niin voisin näyttää, eli miten nämä nyt muodostuu nämä rimat sun muut. Eli näähän mä totta kai käsijyrsin nämä puut. Sitten täällä on näitä Hyvinkään puutavaraa, pitää mainostaa. Hyvinkään puutavaran 21 mm mäntyrimaa. Ja mä oon nyt merkannut tänne. Tuolla on esim. Sentin pätkä, 2 sentin pätkä. Tuolla on joku pätkä ja 2 sentin pätkä, 2 sentin pätkä, senttinen, 2,5, 4. Mä oon merkannut ne ja täällähän mä oon nyt vetänyt ihan kuumaliimalla ja puhallellut ne siihen väliaikaisesti. Mutta täällä mä oon sitten touhunut näin, että mulla on sitä mäntyrimaa, sitä jääkin näin paljon. Mä oon tässä sahuuttanut sen alas, sit tullut täältä. Ja sitten tällä senkon viimeistelynaulaimella ampunut kiinni tuolla lailla. Ja sit mä oon vasta mennyt tonne. Niin semmonen ollut tuo plääni. Periaatteessahan tää ensimmäinen ovipahvien työstöjakso voitais päättää tähän, koska tässäkin vaiheessa on tehty jo aika paljon. Elikkä tossa on sitten noin toisen puolen rinkulat tuolla. Mitäs muuta? Kuitenkin tästä on tämän poistin, tämän muovin. Siis nyt laminoinnin ajaksi, että eihän sitä herranjumala poista kokonaan. Eli siellä on sitten toi kouru tuota varten. Ja tähän joutuu sitten laminoimaan jollain päälle. Täällähän oli vanha kiinnitys. Tämä vanha kaiuti oli tuolla ja sitten se ritilä kiinnitti tämän ovipahvin. Mikä oli siis kans ihan niin kuin idiotin suunnittelema systeemi. Niin. Sinnekin keksitään sitten joku lisäkiinnitys. Näitähän siis ei enää tulla käyttämään. Ja katsoa miten se mun kotelo, keskiäinen kotelo, se menee kuitenkin täältä tonne. Että saisinko mä jonkun kiinnityksen vaikka tohon peltiin pultilla. Sieltä kotelon sisältä siis tietysti. Se nyt on selvä, että tästä tulee 2 tai 1 pultti. Tosta ihan suoriltaan vedetään. Kun laminoidaan toi, niin tehdään siitä sitten 1 oven kiinnityspaikka. Ja sit mun pitää tehdä tähän se puurima. Mutta tää niinku ovirungon muodostamisjakso olisi niinku siinä. Ja muodoistahan te nyt näette jo vähän miltä näyttää. Voi olla, että jos nää huomenna hyväksytään, niin mä teen tähän vielä vanerisoeroa tälle alueelle.
niin mä saisin tästä niin kuin tätä Volvan muotoa myötäilevän paletin. Sitten mä teen tohon vanerin ja tohon vanerin. Että saadaan vähän tätä kantikkuutta kuitenkin. Mutta tässähän nyt sitten käy se, että täältä tulee aivan niin kuin pyöreä. Ellen sitten jatka tätäkin linjaa täältä suorilta. Ja sitten vasta pingotetaan se kangas. Eli yritetään kuitenkin nyt saada, niin kuin alkuperäinen suunnitelma oli, niin semmoista laatikkomaisuutta, mikä tää auto nyt sitten on. Niin. Mut siinä oli ensimmäinen jakso. Mä lähden nyt purkaa videot koneelle ja voitan editoida vielä tänään. Tänään ja ehkä yöllä video on tuolla YouTuben ihmeellisessä maailmassa. Nyt on keskiviikko 7. elokuuta. Ilta 8. Näin. Katsotaan sitten vielä toi suuntaus. Elikkä siinä. Eli keskiään diskanttielementti suuntaan nyt tänne. Eli sehän voisi olla jossain täällä. Mutta sitä nyt ei lähdetä tässä tapauksessa tekemään, kun autolla kuitenkin ajetaan. Tai pitää pystyä ajaa aivan normaalisti. Siinäpä tuo olisi. Eli seuraavassa jaksossa käsitellään, jos tämä on hyväksytty, niin käsitellään se muotojen tekeminen ja kankaan pingotus ja ensimmäinen laminointi paikallaan. Ja viimeinen jakso sitten pintakäsittelyt ja kotelu.